Niin, maajoukkuepainijat Jani Haapamäki, Jarkko Alahuikko, ollaan legendaarisessa Pajulahden Nikula-hallissa. Teidän leiri toinen päivä ja päivän toinen harjoitus takana. Mitkä fiilikset? No, ihan perusfiilikset ja aivan kovaa viikkoa tässä vedetään, että tässä on sen verran aikaa nyt MM-meihin, että vielä mennään aika kovaa. Ja tänään oli kova reenipäivä ja illallakin sai vielä tässä kovat matsit, että nyt sitten lepäämään. Joo, tosiaan 3 harjoituksen päivä, että kova pätkä tietysti. Mulla on tällä hetkellä vähän polven kanssa ongelmia, niin ei pysty painiin, mutta perin kyllä aika kovaa muuta reeniä sitten. Kyllä aina kun 3 reeniä vetää päivää, niin kyllä se vähän puhki vetää. Niin millainen ohjelma teillä on yleensä tällaisilla leireillä? No meillä on yleensä nämä leirit mennään sillä lailla, että reenataan 2 päivää kovaa, eli 2 tai 3 kunnon reeniä. Ja sitten on aina niin sanottu lepopäivä, silloin pelataan jotain futista, mutta nekin menee aina meidän porukalla vähän turhan koviksi. Et monta kertaa ollaan sanottu, että se on viikon kovin reeni, kun oikein pelataan. Et siellä voittaminen tuntuu monta kertaa paremmalta kuin tuossa reenissä painimatolla, että se on kyllä jännä juttu. Mutta sitten taas sen lepopäivän jälkeen jatkuu taas parilla kovalla päivällä. Et se on aika lailla meidän tahti ja sitten kun mennään aina lähemmäs kisoja, niin sitten ehkä 1 kova päivä ja kevyempi päivä ja rytmitys vähän muuttuu. Mutta näin tässä vaiheessa vielä, kun on kuukauden verran kisoihin, niin... Onko tämä normaali tahti, että 3 treeniä päivässä? No ei, no perusviikolla yleensä vedetä kuin 2 treeniä päivässä, mutta tässäkin nyt haetaan ehkä vähän siitä kumminkin, kisoissa on päivän aikana kaikki matsit, niin tässä haetaan sitä jo vähän, että on 3 treeniä päivässä, että sitä kuormitus tulee enemmän yhdelle päivälle. Miten nyt ollaan leiriolosuhteissa, teillä on hyvät sapuskat, vaikka Pajulahdessakin oli jossain kohti vähän ruoan kanssa ongelmia ilmeisesti, mutta miten muuten tuolla ravintopuoli ja just puhut kuormituksesta, miten te tankkaatte, jos nyt puhutaan vaikka siitä kisapäivästä, siellä ei paljon kiinteitä suuhun laiteta, miten silloin hoidetaan tankkauspuoli? No kyllä se on niin kuin kaikkea noita helposti sulavaa silloin pitää ottaa ja joku mustikkakeitot ja lastenruuat on hyviä välipaloja ja sitten nestettä siinä menee koko ajan paljon, että kun siinäkin hikoillaan koko ajan, pidetään lämmintä päällä ja hiki virtaa, niin siinä pitää kyllä sitten juodakin koko ajan. Että kyllä niin kuin nämä kaikki nesteytys- ja tankkausjuomat on sitten aina tärkeässä roolissa kisapäivä. Niin kuin on puheessa ollut, niin kuukauden päästä kisat, minkälaisilla tavoitteilla? Jani, oot sä ehjä, kun kisat no, tulee? Siis tosiaan toi polvi nyt on sisäsivusiirre 3/4 revennyt, että, mutta se tuntuu vielä koko ajan paremmalta. Mä pystyn nyt pystystä ja työntelemään matosta tekemään. Mä luotan kyllä erittäin paljon, että mä oon kunnossa silloin MM:ssä. Tavoitteena nyt ei ole mitään muuta kuin saada olympiapaikka, eli 6 parhaan joukkoon. 2009, 8, 2010, 7, niin 2011 vähintään 6. Mitäs Jarkko? No mä oon ainakin ollut koko kesän ehjänä ja harjoitellut erittäin hyvin ja pari hyvää kisaa tänä kesänä ja yksi vähän huonompi viimeinen kisa tuossa pari viikkoa sitten, mutta huono kenraali on aina aika usein hyvä valmistautuminen ollut, ettei siellä tarvii vielä menestyäkään. Tässä nyt vaan viimeinen valmistautuminen, kun menee vielä putkeen, niin mutta tavoitteista, niin en mä tiedä, mun tavoite on taistella vuoden päästä olympiavoitosta Lontoossa ja tässä on nyt ensimmäinen sauma ottaa lippu sinne ja kilpailulipusta on äärettömän kova, että se on niin kuin, vaatii täydellisen onnistumisen nyt tai ensi keväänä. Sinne pääsee 19 vai 20 jahnua per sarja. Ja mä katson tätä hommaa vähän niin kuin isompana kuvana, että vuoden päästä on mun iso maali ja sitä kohti mennään ja nyt on yksi hyvä mahdollisuus taas Istanbulissa näyttää, missä kunnossa mies on.